No niin, tällä kertaa tehdään kanavatyötä muliinilangoilla. Eli meillä tulee pakkauksissa, siellä on tämä pohjakangas, sitten on neula ja värikoodin mukaiset langat ja sitten siellä on tämä värikooditaulukko. Eli tässä on ensimmäisenä sarakkeena on toi DMC-värikoodit ja sitten täällä on se numero, mikä kertoo sitten täällä työn alareunassa olevien numerokoodin tai värikoodien mukaisesti, että mitä se on. Ja tässäkin on näin pieneksi työksi kuitenkin aika paljon eri värisävyjä, eli niitä on tosiaan se 18, niin kannattaa joko laittaa sitten nämä tokat, missä ne tulee, niin sillä numerojärjestykseen, tai sitten jopa ihan pienet pätkät siihen, että esimerkiksi tämä nyt on varmaan toi 18, niin laittaa siitä pienen pätkän tuohon, että pysyy varmasti koko työn sitten se oikea väri oikeena. Tosi ei sen, harvoin se nyt sitten maailmaa kaataa, vaikka siinä kävisikin pieni kömmähdys. Ja tosiaan nämä langat on tämmöisissä 8 metrin tokissa pääsääntöisesti. Tietysti jos vähän vähemmän tarvitaan, niin sitten siellä saattaa olla ihan vaan se tarvittava noinipätkä tietysti aina enemmän kuin oikeasti tarvitaan. Ja tokissa on täällä perusnumero, eli tässä on tuo 3841. Ja täältä kun katsotaan, niin se löytyy tuosta 15 kohdasta. Eli se on sitten tämmöinen vaalean sininen, jota löytyy täältä taivaasta ylhäältä. Ja otetaan tästä tokasta, niin täällä näkyy päätyssä semmoinen lankapää tuolla. Ja sitten kun siitä hellästi nyppää, niin siitä tulee nätisti ja sitten se loppuosa pysyy vielä tokkana. Ja leikataan tästä semmonen mukava työpätkä. Ja sitten laitetaan se tohon neulaan. Ja kannattaa katsoa tosiaan, että kun lanka on muliinilankaa, eli siinä on ne 6 säijettä, että ne kaikki säikeet varmasti menee tosta läpi. Ja työssähän on tärkeintä se, eli tää on puolipistolla, eli tehdään päällipuolelle vaan 1 pisto. Ja se, että koko työn ne pysyy samaan suuntaan menevinä. Eli alussa ensimmäisessä päätetään kumpaan suuntaan. Aloitetaan tuolta ylhäältä. Mä laitan tuolta ton neulan. Eli tämähän olisi nyt mahdollista pujottaa tuohon valkoisen taustalle toi aloitus, kun tässä kun on tehty. Mutta jos aloitetaan esimerkiksi ihan eri puolelta tai koko työtä alusta, niin silloin mä laitan sen langan tuohon ja vähän sormella pidän siitä vaan kiinni, että se pää pysyy. Ja sitten se laitetaan siitä tavallaan 4 vastakkaiselta puolelta ja siihen tulee tommonen kauttaviiva sitten. Ja sitten lähdetään vaan meneen tätä viivaa ja katsellaan, että se siellä nurjalla puolella menee siellä, aina lukittuu sitten se alkulähtölanka sieltä. Ja tosiaan tällä ei sitten mennään väreittäin. Sitten jos on tämmöisiä vaihdoksia, niin kuin tässä esimerkiksi vaaleankeltainen, niin sen mä oon ihan kylmästi hypännyt tuolla taustalla. Eli siihen tulee toi tumman ruskea, niin se ei näy sieltä alta sitten kun se on valmista. Ja sitten se lukittuukin siihen tuolta välimatkalta hyvin tuossa tehdessä. Ja sitten kun on väriä tehty tarpeeksi, niin sitten vaan nurjalle puolelle ja sitten se pujotellaan esimerkiksi niitä takaisin taikka vaikka tuosta valkoisesta. Yleensä kannattaa aina tummempaan väriin se pujottaa. Periaatteessa vähintään nyt 3 takaa, mutta mä yleensä laitan vähän enemmän sitten niitä, mihin se lanka lukittuu. Ja sitten siihen vaan saksilla katkaistaan. Ja tosiaan niitä lankapäitä ei kannata jättää sinne, kun mulla on vähän tässä jäänyt, kun ei ollut sakset siinä hollilla, niin ne saattaa sitten tarttua lankaan ja tulla etupuolelle mukaan, niin helpommalla pääsee, kun saman tien siistii ne lyhyeksi, kun on sen värin tehnyt. Ja tosiaan tällä käydään työ läpi ja sitten kun työ on valmis, niin se kannattaa höyryttää. Tässä kun mä teen käsissäni, se vähän rypistyy koko ajan. Ja sitten esimerkiksi nämä isommat työt, niin niissä se väkisin lähtee vähän vetään salmiakin sitä työtä, kun sitä tehdään, niin sitten höyryttää ja pistää sitä pingotukseen, että siitä saadaan se suorakulmion tai neliön muotoinen sitten, mikä se pitäisi olla. Ja tosiaan
tällä käydään koko työ ja senhän voi sitten, jos haluaa, niin tietysti tauluksihan näitä on aina perinteisesti tehty, laittaa kassin kylkeen tai johonkin muuhun sisustustyynyyn tai muuhun sopivasti, niin niistä saa hienoja kestäviä elementtejä. Ei muuta kuin työn iloa.